Styleboxissa on nyt kuuma uutuus. Sulavasti himmennettävä heksagonivalo kauko-ohjauksella, jota asiakkaamme ovat kovasti odottaneet. Tämä valoisin on kehitetty vain ja ainoastaan Styleboxia varten, ja se on ainutlaatuinen Suomessa. Tsekataan valon avainominaisuudet. Voi muuttaa tasaisesti valon kirkkautta 10–100. Valaisinta voi ohjata 3 eri tavalla. Puhelimella, kaukosäätimellä tai seinän himmentimellä. Valaisimessa on 4 eri tilaa. Breeze, Step Change, Rhythm of Breathing, Flash. Ja kuten jo itsestään selvää, valaisin teki tilan tyylikkäksi ja näyttää siistiltä. Asiakkaamme jo tilavat tätä valaisinta myymälöihin, kuntosaleihin ja autotalleihin. Tutustu ja tilaa Meistä! stylebox.fi.